Maistele. Hiljenny ja pysähdy. Voit kerätä syötävän metsästä, jos tiedät, mitä keräät. Luonto pursuilee hyvää ja hoitavaa ruokaa. Laita pieni pala syötävää hampaittesi väliin. Kielen päälle ja kielen alle. Miltä ruoka tuntuu suussasi? Huomaa, kuinka maku suussasi muuttuu. Salmista 34. Maistakaa ja katsokaa, kuinka Herra on hyvä. Jumala on niitä lähellä, joilla on särjetty sydän. Hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Rukoilemme. Kiitos elämän eri mauista. Auta jokaista löytämään elämäänsä riittävästi ravintoa. Aamen.